Vanhemmuus merkitsee minun silmiltä sitä, että mä voin kyky läheisyyteen, kyky sitoutumiseen ja kyky asettaa toisen ihmisen tarpeet joskin tilanteessa omien tarpeiden edelle. Ja siinä mielessä niin kun ihmisenä tämmöinen kasvu ja kehitys, niin mä ajattelen, että ihmisen kasvu ja kehitys on päättymätön prosessi. Ja jokainen etenee näissä prosessissa omaan tahtiinsa. Olennaista on se, että minä löydän niin kuin yhteyden omaan itseen, omiin tarpeisiini, jotenkin omaan sisäiseen maailmaani ja pystyn jakamaan tätä omaa sisäistä maailmaa toisen ihmisen kanssa. Ja lapsen kanssa läheisessä suhteessa on mahdollista aktivoitua juuri kaikki nämä mun omat sisäisen maailman eri puolet. Ja kun ne aktivoituvat, niin lapsen kanssa ne on mahdollista yhtä lailla kasvaa ja kehittyä. Ja siinä mielessä niin, ei voi sanoa, että voi kysyä, että no missä vaiheessa meidän kyky läheisyyteen, kyky ottaa toisen huomioon, missä vaiheessa se on niin kuin valmis tai se kehitys päättyy. Vastaus on ei missä vaiheessa. Se on aina tavallaan prosessissa oleva tilanne, että me voimme kasvaa ja kehittyä koko ikämme ja päinvastoin kuin joku semmoinen vaikka taloudellinen kasvu, jossa tulee omat rajansa, maapallo asettaa sille omat rajansa, niin tämmöisessä henkisessä kasvussa siellähän ei tule missään vaiheessa raja vastaan.